Tervetuloa Pelaajan HD-kehissä. Tsekataan lyhyesti PES 2010 aikaista versioa pelistä, mikä oli Saksassa Gamescomissa näytillä. Meillä on Englanti, Eitsis, Saksa, EMEI ja se Huttunen pelaa Saksalla. Ja tää on tosiaan vielä keskeeräinen tää versio, mutta tää oli Englannin pelattavissa. Pelattavuus ihan kuvaisessa, niin katsotaan se nyt. Yksi mikä aika selkeä muutos on se, että pelaat ei enää tuo liike rajoitu ihan siihen 8 suuntaan, vaan niinku voi analogin myötä mennä sillä vähän 360 astetta. Se ei nyt niin hirveästi tunnu, mutta ja jotain noita animaatioita on uudistettu. Mä on vaikea tietää, että pitäisikö pelaa analogilla tai D-padilla. Et suurin osa PES-pelaajista yleensä pelaa D-padilla, pelaa nyt analogilla. Jos vaihtaa D-padiin, niin se on kyllä aika paljon kankeamman alasta. Melkein teki maaliin. Tuossa vähän läpisyöttöä Jengille. Ei ihme, että Englannin hyökkäys ei toimi, kun Heski on kehissä. Toskin näkyy, että vaikka pelaakin pelaavasta pelaaja, niin pelaajan sijoittuminen tuolla puolustuksessa on aika paljon parempaa kuin mitä se oli viime vuoden PESissä. Mut peli etenee kyllä aika samaa tyyliä, että lainoissa pitää lähinnä yrittää tulla, että on keskeltä aika hankala. Pitää ennakoida tosi paljon noissa syötöissä ja vedoissa, ettei menetä palloa. Aika törkeät sikaa. Tulee etu hyötynäköön. No nää osuut vaparit on niinku aika samanlaisia kuin ennenkin. Yleisäännön ei mitenkään älyttömästi kehittynyt. Yksi katsotaan näkeekö niitä täällä taas. Gameplan, onks meillä sellaista? Niin on nämä pelaajakortit, mitkä nyt ikään kuin korvaa noin vanhat tähdet. Jos me katsotaan Gerardin noita kortteja, niin silloin niitä useampiakin. Ja osa näistä korteista voi laittaa päälle ja pois tyyliin. Long Ranger, eli ampuuks Gerard niinku hakeeks aina vetomestaa kauppaa, pannaan se päälle. Sitten free roaming, että se juoksee niinku, ei pysy niinku muodostelmassa niin tarkkaan, pannaan se päälle. Sitten puolustus, attack leveliä voi vaihtaa, pannaan tietenkin Gerardille attack minded. Sitten täällä on niinku one touch play, improve the players. Niin nää on taas sillä no erikoisominaisuuksia, jotka on aina päälle. Eli nää on aika pitkälle ne, mitä ne tähdet oli ennen niinku jengin statseissa, että jos nyt tästä katsoo statteja, niin nyt tossahan ne kanssa näkyykin, eli samat kortit, man marking ja kaikki tollanen, niin näkyy. Corner, and this
this corner finally leads to a goal. It's right in front of the home fans and we'll be hoping for a better delivery. Now a bit of space. Now possibility down the flank. It goes another corner. Toinen kuuluu. Koskit mun veskasi. Kyllä sun mielestä tuossa. Käänne sai. Mä olen heille tähän videoon, koska olet myöhemmin vaan. Vedä! No, pari näköistä. Just. Mutta joo, tähän versioon niin tää on vielä kesken, niin se animaatiot tulee Konamin mukaan jonkin verran lisää. Saa nähdä. Ja niin just hiotaan kaikkea noita niin gameplay-juttuja, mitkä on aika hyviä tässä kunnossa. Very hard to shake off the ball. There's a chance. Eikö olisi hyviä tuolla? Glenn Jones on 18 miljoonan mies. Mun on pakkokin opetella tässä puolesta. Ei! Minne jengi syöttää? On vasta vetää. No niin, nyt vastaanykkös maali. No, ei! Ehkä lopeteta siihen, tässä muuten kestää niin pitkään, mutta varmaan tehdään myöhemmässä vaiheessa vähän lisää videoita valmista versus. Tosiaan PES 2010 vähän miltä homma näyttää. Pelihän tulee lokakuun loppupuolella. FIFA 10 tulee jo lokakuun alkupuolella. Me otetaan sekin tossa jossain vaiheessa käsittelyyn, tehdään vähän vertailua, niin näette, että miltä 2 vuoden futispeli näyttää, mitä eroja niissä on niin poispäin, mutta ei tällä kertaa selviä.